Joo, se olisi sitten ensimmäinen päivä vuonna, luojan vuonna 2019 täältä kennosta tällaista harmaata päivitystä. Näin, mitäs täällä tapahtuu? Siinä on vähän valkosipulin kynsiä. Siinä on peruja vähän kuutioituna ja siinä on kebablastuja. Saiskohan niistä jotain herkkua tehtyä? Katsotaan. Joo, täytyis vaan saada nää valkosipulit kuorittua. Hyvä tää uusi puukko tähänkin hommaan. Saa vähän litistettyä näitä. Siinä on Laslon melkein viimeiset valkosipulit. Täytyy päästä kaupasta hakemaan taas lisää joku päivä. Mut ei nytten. Terävä puukko. Erittäin terävä puukko. Saa olla varovainen. Ettei tule haavoja. Siinä on yksi. Joo! Laslo kuorii nämä tässä rauhassa. Joo! Muutama valkosipulin kynsi laitetaan joukkoon. Normisipulitkin on jo loppu. Niitäkin täytyy muistaa hommata lisää. Mutta näillä mennään mitä löytyy. Pistetään tosta jo pannu kuumenemaan. Öljyä laitamme tietysti pannuun. Rypsiöljyä, se on paras ruokaöljy, terveellisin. Rypsiöljy on terveellisin öljy. Sitten sipulit perään. Valkosipulia vähän. Pannu vielä kylmä. Antaa vielä lämmetä. Noin, sitten peruja vähän. Antaa heti näille vähän suolaa. Suola. Tulee makua. Vähän pippuria. Pippurikin on vähissä. On pakko lähteä kohta ruokaostoksille. Ei oo enää. Pikkasen on pippuria. Laitetaan kebablastukia tänne muhimaan. Mitäs se teillä meni vuodenvaihde? Lasua meni ihan hienosti. Arkipäivä maanantai ja nyt on tiistai vissiin ja ei tullut juhlittua uutta vuotta. 5/5. Rakettejakin näkyy tossa hienosti. Ei tarvii niihinkään rahaa laittaa. Ei kyllä ollutkaan rahaa vielä. Lauantaina vaan milloin kävin kaupassa. Olis ehkä rakettipaketti tarttunut, mutta onneksi ei ollut tilillä niin paljon rahaa, että olis saanut sen matkottua. Säästö 25 euroa. Joo. Sitten tehdään yksi juttu. Täällä on Laslon jauhelia kastiketta 5/5. Laitamme sitä vähän tänne pohjalle.
olisiko siinä antamaan vähän makua. Siliäkin voisi laittaa, mutta ei nyt tällä kertaakaan laiteta. Ja itse asiassa voisi sinne pari siliä laittaa. Täällä on purkillinen siliä. Purkillinen on siliä, pistetään tuosta yksi. Mistäs meillä on sakset? Mistä meillä on sakset? Tulee tästäkin vähän makua. Laitetaan vielä toinen. Toi saa mennä siemen. Siemenet saa mennä ja mukaan. Vähän väriä. Joo, ja lämmitetään vähän kastiketta. Tulee sitten herkulliset tuoksut täältä. Kyllä. Pitkä video taas. Seitsemän minuuttia jo. Ei, se olisi tiistai. Tänään on vissi vielä pyhä päivä. Ei tarvi lähteä mihinkään. Ai, käy silinkäryt käy kurkkuun. Siellä on ihan vesikeli, joo. Eiliset paskalumet, niin onneksi tuli käytyy putsaamassa. Kulkuneuvoni, jos se pakastaa, niin sitten se on paskamainen putsat. Olin kattavina Iltalehden uutisia, niin olikohan se vanhaa tietoa vai mitä, niin kuulemma vieläkin on tulossa joku myrsky. En kyllä usko. Johan käy kurkkuun ihmiset toi chili. Mutta tässä tulee hyvät eväät. Eiköhän se ole jo kuumaa. Ai. Johan, et öskittää. Jaahas. Eiköhän näillä jakseta aloittaa uusi vuosi. Mahtuuko kaikki? Tänne kaikki mahtua. Siinä ja siinä. Rasvaa. Joo! Ei muuta kuin ääntä kohden nauttimaan. Otetaan oikein haarukka tällä kertaa. Siinä Laslon vuoden 2019 ensimmäinen ruoka. Ei muuta kuin nauttimaan. Hei kaikille!